No niin, terve. Tulikin vähän ongelmia matka. Odottamattomia ongelmia. Korolla on hangessa ja pitäisi päästä käymään kaupungissa pakollisilla asioilla. Tässä nyt ketään on auttamassa. Varmaan otettava tuo Lapi ja lähtee Lapioimaan. Tähän nyt keksi tähän hätää oikein muutakaan keino. Mitään ei saisi tehdä. Tää on tuttu Lapio tuosta. Lähtee kokeilemaan. Niin se vaan satoo viime yönäkin vähän lunta lissi. Se on taas pyydettävä jossain vaiheessa. Lisää vetelemään näitä pois on tässä. Tuli 5 senttiä. Tää lähti yrittämään. Tietysti tuo valaamettikin olisi tuolla. Vai kokkelisiko sitä Lapiolla ekana? On kyllä aika pahasti, mutta eikä se atakko riittää. Siellähän se korolla on. Mikä reikä siinä on tuossa keulassa? Kieltäkö se näyttää? Kieltähän se näyttää. Joo, pitää lapioida tästä nyt nämä lumeet. Eestä. Vaikka on kielletty nämä hommat. Jos nyt tämän kerran. Siis ne kävis mitte. Tässä on Lapi. Mennäänköhän tässä miten pitkään muuten tällä. Tässä on jatkovarski. Vähän huono läpi ja tarttuu lumikiin. Pakko päästä asioilla käymään. Ei mä oon nyt mitään. Se on hoidettava tää homma. Kyllä tässä jo varmaan kun päivän läpi oot. Ja nää lumeet tästä eestä pois. No siinä ei ole iso lovi.
Joo, tulkii tieto tuossa. Elää hyvä ihminen käy Lapin hommia tekemään. Tuon kerkäsin jo tuon tehdä ja polokuukin vähän matkaa tuonne korolle. Joo, saankin vähän toisenlaisen auton. Enpä lähekään yrittämään tuonne sisälle sitten. Saap semmosen korkeamman, mihin on mukavampi kiivetä. Sinne nyt on hyvin helppo mennä. Se on mennyt melkein periaatteessa, kun istus tavalliselle tuolille sisälle. Onneksi en kerran rasittu enempää. Selkää tällä valtava kokoisella Lapilla. On saa jättää sitten nää Lapin hommat tekemättä. Oho. Joo, tällä tietysti lapioon kyllä. Tällä lapiolla. Huonollakin operoijulla selällä, mutta antaahan sitten olla. Kerta tarjottiin autova. Tämmönen urakka jää nyt kesken. Tähän asiaan, eikun morjesta.